Maanantaina ruuaksi on erityisen maukasta broilerikastiketta sekä maukasta kasvispataa ja ohraa ja jäävuoritomaattisipulisalaattia. Nami nami! Tervepä terve! Tiistaina on luvassa herkullisia ruokia. Nimittäin tyrnämämmelin ohramanne puuraa. Sekä suomalaisia marjoja, kauraleipää sekä juustoa. Minä tykkään juustosta. Hyvää ruokahalua kaikille! Keskiviikon ruokauutiset. Kasvisnuggetteja, perunasosetta, kariananaskastiketta ja kreikkalaista salaattia. Sanoitko kanan nuggetteja? Minä rakastan nuggetteja. Minä kyllä sanoin kasvisnuggetteja. Pöllössinähän tykkäät sitä paitsi kaikesta. En tykkää kasviksista. Olen täysin lihansyöjä. Mutta muistakaa, että kasvisruoka on hyvää ja terveellistä. Hyvää ruokahalua! Hei, tänään on torstai ja ruokana on linnukan linssikeittoa. Ja rassiputtu joo! Ja sempylää juustoa ja kauden hedelmää. Mitäköhän on perjantaina ruokana? Perjantaina on linnukan päiväkodin toivomaa. Liha. Makaroni. Laatikkoa. Jee. Se on kyllä ihan parasta. Niin onkin. Sen lisäkkeinä on niitä muita tuttuja hömppeleitä. Hei.